No niin, eli tuolla on yleensä jakarin kuva. Jos menee huolto yli, painetaan menu. Otetaan täältä alarmi. Sitten tuossa lukee yleensä, että service needed. Tuosta ja optionia yhtä aikaa. Kymmenen sekuntia. Tässä on yleensä sitten miinus. Ja sitten mennään tuohon resettiin justiinsa. Painetaan tuota 5 sekuntia. Noin. Sitten tämä muuttuu just 500-seksi. Painetaan enteriä kerran. Ja sitten voidaan mennä tuosta menuun ja täältä ottaa nyt mitä tarvitaan. Ei ole jakarikuvaa sitten enää tuolla.